Moi! Mä käyn tässä videossa läpi noita Sony X70 perustoimintoja. Mä laitan tuohon captioneihin linkit niihin ajankohtiin, jos on kiire katsoa vaikka, että miten valkobalanssi vaihdetaan. Ihan eka tietysti hyvä formatoida kortti, että siellä ei ole edellisen käyttäjän materiaaleja. Formatointi löytyy tuolta menusta, kun painaa tuolta. Ja täällä on tää joystick. Peukalolla niin tuo alinvalikko ja sieltä sitten tuo media format. Tuosta pistää OK, niin siinä menee hetkisen, kun se sen formatoi. Hyvä. Sitten katsotaan toi tallennusformaatti. Se löytyy tuosta tokasta valikosta. Rexet. Siellä on file format. Toi XAVC HD on ehkä parempi tähän. Mulla on itsellä nyt vääränlainen kortti, niin mä joudun käyttää tuota pikkasen pakatumpaa versiota. Suosittelen käyttämään tuota ylempää. Sitten rec-formaatista saa sitten ton frame ratein säädettyä myös. Mulla on nyt toi 25, se on aivan hyvä. Tosta alempaa sitten löytyy noi, jos sä yhdistät tämän kameran vaikka johonkin toiseen näyttöön, niin sä pystyt tuolta säätämään sitten, onko se SDI vai HDMI ulostulo. Sitten toi valotuksen säätö, se tapahtuu periaatteessa 3 napilla täällä kameran kyljessä. Ja sitten on vielä erikseen toi ND-filtteri täällä kameran perässä. Eka juttu on hyvä tehdä, pistää toi manuaalille täältä kameran kyljestä. Koska jos mä laitan sen autolle, niin sitten näkyy, että se yrittää jokaista noita valotusta säätää itse. Mikä voi jossakin keississä olla tietysti hyvä, mutta lähdetään siitä, että käytetään manuaalia. Ja nyt on mun hallinnassa kaikki. Niin eka tossa on iiris, eli aukko. Painan sen, se on nyt valittuna tolleen valkoisella ja sitten tuosta rullasta kun mä säädän, niin mä pystyn vaihtamaan sitä aukkoa. Jos mä painan sitä uudestaan, niin sitten se menee automaatille. Sitten tuossa on gaini iiriksen vieressä. Jos se on 0 desibelillä, niin sitten se ei tee minkäänlaista sähköistä herkistystä. Eli jos mahdollista, niin pitää sen tuossa 0. Ja sitten on vielä suljin aika, shutter speed. Ja siitä, jos sä haluat normaalia semmoista liiketerävyyttä, niin pidä se 2 kertaa se frame rate. Eli nyt kun mä kuvaan 25 fps, niin mä pidän sen tuossa 50. Ja sitten jos haluaa semmoista terävämpää urheilukuvaa, niin sit sitä voi ehkä nostaa, jos haluaa. Mutta niin kuin näkyy, niin valotus vaihtuu. Okei, nyt mun pitää jättää joku noista päälle, jos mä haluan pitää kaikki mun kontrollissa. Ja sitten yksi juttu vielä, minkä voi tehdä, on pistää tuota NDtä. Oho, nyt meni aika paljon. Eli jos mä haluan pitää aukon auki, mutta mä saan liikaa valoa, niin sitten mä voin pistää aurinkolasia siihen kameran linssin eteen. Niin. Ja sitten yksi juttu, minkä voi vielä tehdä, on tuolla oikealla kädellä täällä on tommonen kuin iiriksen push-auto. Eli mä voin sillä, nyt otan tuohon lamppuun, mä voin sillä napauttaa kerran, niin sitten se säätää mulle aukon hyväksi. Niin kun näkyy, se menee automaatille. Sitten kun mä päästän irti, niin se jättää sen siihen. Eli se ei laita sitä kokonaan automaatille sitä iiristä, mutta sä voit käyttää sen sille, jos on tommonen nopea tilanne, että aukko pitää säätää, niin tuosta vaan hetkeksi pohjaa ja pois. Se on aika kätsy. Katsotaan sitten toi valkotasapainon säätö. Se onkin sitten semmonen seikkailu. Sitä ei ole tehty ihan helpoksi tässä kamerassa, mutta kyllä sekin onnistuu. Tuosta kameran kyljestä white balance. Kun mä sen valkkaan, niin tuo valkobalanssi tulee valituksi. Ja mulla on siellä sitten kolme vaihtoehtoa, kun mä tuolla rullalla kelaan. Siellä on muistipaikka A, B ja sitten on vielä tommonen oma asetus. Jos mä nyt jätän sen vaikka tuolle omalle asetukselle, sitä mä pystyn muokkaamaan silleen, että menen menuun, sitten tonne ylimpään valikkoon ja sieltä pistän ton tempset 5600. Eli tohon mä voin laittaa sitten ihan minkä arvon mä haluan. Pistään tommonen härski. Ja sitten jos sä haluat sen, jos sulla on A, B ja se 3. muistipaikka, jos sä haluat sen 3. muuttaa johonkin presettiin, niin sen voi laittaa täältä sitten. Mutta mä pidän sen tuossa manussa, niin se on se mun oma asetus. Eli nythän mulla on täällä sitten tuo A:ssa ja B:ssä on jotkut muistipaikat, että toi 3. on toi mun oma asetus. Jos mä haluan A-muistipaikkaan laittaa vallitsevasta valosta, ottaa sen balanssin,
niin mä kuvaan tuommoista valkoistaulua, pidän sen A tai B valittuna, menen menuun, otan tuolta VB-set, painan sen, sitten painan kerran vielä enteriä, niin nyt se otti tosta valkotaulusta valkobalanssin. Nyt kun mä menen menuun, niin se näkyy tossa, että B on se vanha joku muistipaikka, A on toi äskeinen, minkä mä otin. Ja tuolla on sitten toi mun kolmas härski valkobalanssi. Onnistuu. Ei kädenkäänteessä, mutta onnistuu. Nyrkki sääntönä tosiaan 3200 on hyvä semmonen sisälämpötila kelvineissä ja sitten 5600 ulkona. Sitten vähän tilanteen mukaan kattoo. Mites sitten toi tarkentaminen? Elikkä linssissähän on 2 asetusta. Se on joko zoomilla tai tarkennuksella. Kun se on zoomilla, niin se zoomaa ja tarkennuksella se tarkentaa. Noin. Niin Ja sitten sen alapuolella on autofokuksen ja manuaalifokuksen säätö. Eli nyt se on tällä hetkellä manuaalilla. Ja sitten kun mä pistän tosta AF kautta MF, niin se menee manuaalille. Ja sinne tuolla tulee metrimäärää ja sitten tuossa tulee toi kädenkuva. Niin nyt mä pystyn sitten tarkentamaan itse. Ui. Noin. Kamerassa on tosiaan sisäinen kuvanvakain. Se löytyy tuolta menusta, ekasta valikosta. Tuolla on tommonen kuin Steady Shot. Jos käyttää jalustaa, niin se on ehkä hyvä olla pois päältä, niin se ei yritä tehdä sinne mitään omia stabilointeja. Jos se on sulla kädessä, mutta se ei ole about paikoilla, niin sitten toi standardi on ehkä hyvä siihen. Ja sitten jos sä kävelet tai juokset jossakin, niin sitten voisi laittaa ton aktiivisen. Mutta niin kuin näkyy, niin se pikkasen kroppaa tuota kuvaa. Mä pistän sen nyt pois, kun mä oon tässä standilla. Sitten viimeisenä voisi katsoa ton näyttöasetukset, mitä kaikkea tuohon aloitusnäytölle saa sun kuvaamisen tueksi. Tuolla on kameran kyljessä toi display, niin siitä saa sitten noita pois, jos ne häiritsee. Mä pidän nyt kaikki päällä. Eli menusta ja sitten toi 4. valikko, niin sieltä löytyy kaikki tommoset valotuksen säätöön ja tarkennukseen suunnitellut avustavat elementit. Histogrammi, eli se näyttää sen valotuksen tason. Zebra, kun mä laitan sen päälle, niin sitten se näyttää eli mitkä on nyt tällä hetkellä palaa mulla puhki. Niin kuin näkyy, niin toi ledi on tuolla. Siinä on tommoista zebra-raitaa. Mitäs muuta? Siellä on peaking, eli se korostaa niitä asioita kuvassa, mitkä on tarkkaa. Mulla tulee tommonen punainen raita siihen, kun se näyttää, että mikä alue kuvassa on tarkkaa. Nyt se on tuossa gripheadissä näkyy, että on tarkennus. Se on ihan hyvä työkalu. Sitten sen voimakkuutta pystyy säätämään tuolta valikosta kanssa. Tuosta markkerikoodasta voi sitten laittaa kaikenlaisia apuviivoja ja ristitähteentä keskelle, jos haluaa sinne kuvaamisen tueksi. Rekkinappi löytyy 2 paikasta. Täältä kameran takaa perästä ja sitten tuosta kahvasta. Ja sitten klippejä voi katsoa joko tuosta thumbnailista, mistä saa tuon valikon auki. Siinä näkyy sun kaikki klipit. Tai sitten tuossa on myös vielä, että last scene review, kato edellinen klippi. Kun mä laitan siitä, niin sitten se pyörittää se. Hyvä.